Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden jakson pariin. Tässä jaksossa kokeillaan tämmöistä vähän erityyppistä metäisyysmuotoa, mitä vähän harvemmin kuulee ainakin, että mitä porukka harrastaa. Elikkä metäisettä jänistä kyttäämällä tämmöistä ihan kyttäyskopista. Tässä nytten semmonen pari viikkoa on riistakameraan tullut hyvinkin aktiivisesti kaiken kaikkiaan kuvia, että pari jänistä on tuossa pienellä pellolla pyöriskellyt ja siihen nyt pari päivää sitten on viety haappaa ja ihan sitten tuommoista kaapassa ostettua kuiva heinää, niin viime yönä on riistakamerakuvia siitä tullut, että liikettä pitäisi tänäkin iltana siihen tulla. Lähdetään seuraavaksi katsomaan, että minkälainen tuo kyttäskoppi sisältäpäin on. No niin, ihan ensimmäinen homma, mitä aluksi yritetään täällä kopeetissa tekemään, niin yritetään tähän lämpöä saada tänne päälle. Niin laitetaan tuon valopetrolli lämmitin ihan ensimmäisenä tulille. Kunhan ei tule tekijänoikeusrajoitukset vastaan. Semmonen musiikki kuuluu. No niin, katsotaanhan vähän miltä täällä kopissa näyttää. Elikkä tosiaan oven vieressä heti ikkuna-aukka on ja naulakko ja kengäsi ja löytyy tuosta ja siinä on sitten tuo valopetrolli lämmitin. Sitten on tuo ampuma-ikkuna aukko, eli tästä pystyy molemminpuolinen ampuja ampumaan. Sitten on tämmönen vanha ajan tuoli siinä pöytää ja sitten on tuommoinen pikkusen isompi ikkuna, mistä valloa tulee sisälle. Sitten on retkisänkkö ja makkuupussi, eli yötäkin täällä voi vietellä halutessaan. Sitten on ihan tämmöinen vaneeri seinä, että tuossa ei ole ollenkaan mitään ikkuna-aukkoja tuolla seinustalla. Kaiken kaikkiaan tämä kopirakennus on näitä melkein valmis, mutta tämmöistä pientä viimeistelyä tässä vielä on tarkoitus tähän tehdä. Kello on vähän yli 3 tällä hetkellä, että valossa vielä on tässä, niin jäähän seuraavaksi oottelemaan, että alkaa hämärtymään, niin niissä maa se jänis sitten alkaa peltoon tulemaan.
Se osuu kerrasta. Ei sitä kauaa kaiken kaikkiaan tullut kytä, että se tuli siihen. Sopivasti vielä niin hyvä tuo valomäärä oli, että vielä niin kuin näki niin hyvin, kun se lähti tulemaan tuota vasemmalta, niin siinä vaiheessa jo huomasi, se tuli. Ja hyvä, että ne valonsa aikaan tuli. Hirveän tummat nuo pilvet tällä hetkellä, niin vähän aikakin olisi vielä mennyt, niin olisi saattanut kohtuu pimmää olla ampuja. Lähdetään paikan päälle kahtoa, miltä se saalis näyttää. Niin, tämmönen aikkunen jänis sieltä saaliksi saattiin. Tosi hienossa karvassa näyttää jänö oleva. Todella hieno tilanne oli kaiken kaikkiaan tämä, että näin itse, että se tuosta pellon toista puolta tuli tuohon. Minä varmaan kaiken kaikkiaan kerennyt olla kuin ehkä maksimissaan tunnin tuossa passissa, eli nyt ei ainakaan odotusaika ollut pitkä, että hyvä, että koppi kerkisi lämmetä. Ja itessään tuo tilanne oli semmoinen tosiaan, että kun itse näin, että se tulee tuohon, niin ristakamerakuva ei edes kerennyt puhelimeen tullakaan, niin kaiken kaikkiaan erittäin hieno tilanne saatiin tuosta. Mutta kiitoksia kaikille videon kahtoneille ja muistakaa tykätä videosta, jos tykkäsitte, ja laittakaa kommenttia sinne alas ja kirjoitelkaa vähän, että tykkäättekö tämän tyylistä videosta ja että haluatteko jatkossakin tämän kaltaista materiaalia. Tämän suurimmitta puheitta, niin myönnä ensi jakson parissa. Se on moro!